All right. Ootteko te valmiina? Jumala. Ready to get fingered. Oh yeah, tää on tämmönen database, tänne voi kirjoittaa kaikkea hullua. Mitä siinä jos kirjoittaa hullu? Hullu ukko. Go! Hetero hullu. Okei. Okay. Ei siinä mitään. Mitä se kirjoittaa? Limplusita. What? Charged with biting a school bus. Ihan näkönä. Kyllä. Life of Golden Showers. Ei jumalauta. Mitäs muuhun voitais kattoo? Oh. Pistetään tähän. Lada. Uda. Leaky Lazarus. Being at the Queen. Okei. Okay. Sentence to 15 minutes in portability. Okei, no ei oo paha. Nice. Mutta hei hei. Let's start. Ensimmäinen päivä. Basic bub. As basic as they come. Positive and definitely clues mean that witness is 100% sure. Alright. Noni. Mä oon varma, että se lukkaa. Chunkilta. Okei, sit tää on lisää näitä hinttejä. Siis tommosia niinku ohje... Mitä nää ohjeet. Vihjeet. Joo. Tää on kovin positiivinen jätkä. Elikkä se niinku... On... Chunkijäbä. Okei. Näytti vähän oudolta. Ja sit tota... Nyt pitkä. Ja niinku kalju. What? He looked bald, tall, odd and chunky. Okei, kuka näis nyt ois chunky? No tää nyt ei ainakaan bald eikä chunky. Release him. Tää on... Aika junk, toi nyt ei oo kovin. Heittää toi helvettiin. Tääkin vois mennä pois, ei oo kuin tall. Totta, Näytti oudolta. Eiks tää näytä aika oudolta? Tää nyt ei oo... Nää on kaikki aika saman pituisia. No onko tääkin aika oot tommonen juttu tossa päässä, sit on niinku kolme silmää, että mä tiedä, on se aika outo. Okei, mitäs tää muut juttui? Junky, odd, tall and bald. Alright. Mä tota... Haluun heittää tän helvettiin. Täällä on kyllä hiukset, täälläkin on hiukset, mutta tehdään niin, että... Heittää tääkin menee, jumalauta. Finger him! Alright. Sinne lähti. Sexy. Nice. Executed. Oh yeah. Burn baby. Smells like winning. Voitettiin. Okei, okay, toinen päivä. Okei. Tommoset sinkit on tota... Alright. You can't kill everyone. No voi hitto. Alright. Dead large. Sit on... Did not look tall. I think he looked like he lost his hair. Okei. Okay. Look like me. Okei. Kuka näistä näyttää sulta? En mä tiedä, mut hita hittoa. Näytti isolta. Ei ollut... Okei. Okay. Fucking nice on tää. Tää fingerata. Eiks se nyt ihan selkeästi oo tää? Tää ei niinku ihan varma. Tää 60% mahikset. Tää on oikeestos. Ei näistä niinku kukaan muu näytä niinku tolta, paitsi tää mun mielestä kyllä vähän niinku. Täällä on, eikö on tol, eikö mitä hittoa. Kyllä tää, nyt lähtee. En edes rilissikka, että vedän vaan fingeri tohon noin. Oh yeah, bitch. Siinä fingeri. Nice.
Nice! Next case. Paikut Parni. He's racist. Voinko mä eksekyyttää tän jäbän, kun tää on rasisti? Oisko mitä? He looked like a lot ass. Okei, okay, sepä kiva. Did not look like a giant. Paid too much. Okei. Okay. Luulet, että oli niinku bold. What the fuck, man? Okei, okay, mitä helvettiä? Ihan selkeästi tää. Did not look like a giant. No noin muut aika giantteja. Okei, okay, ei toi nyt siltä näytä, että se niinku olisi hirveästi kylpenyt vähän aikaa. No en tiedä edes muistakaan, mut hei. Ja sit tuolla niinku... I think he looked bald. Mut kun ei näistä kukaan oo silleen bold, paitsi tää vähän. Mut tää sitten on niinku... Ei näytä Lord Assiltä. No ei se kyllä kovin giantin, joka näytä. Mut toi näyttää sit, se ois voinut käydä kylvystys pari viikkoa sit. Eiks siel? Mä kyllä veikkaan, et se on tää. Anta mennä. Anta mennä vaan fiiliksen pohjalla. Fingertaan sitä niin. Finger! Yeah. Beautiful. Killed my next dude. Nice. Negative Nancy. She's always so negative. Oh yeah. Ei näyttänyt rumalta. Okei. Okay. Nää kaikki sanot turpaa. Nää on jossain joukkotappelussa ollu. Toi on kovin iloisen näkönen, se on sellainen toi noin. Okei. Okay. Did not look like he owned his house. No näyttääks näistä kukaan? Tää on nyt vähän tämmöstä kuin harakalampus haulikolla. Mitä? Jotain semmoista. Okei. Okay. He definitely did not look like he was balding. Alright, me voidaan niinku... Mut jos se olikin valmiiksi boldi, niin ei se oo sit enää boldaa. Release tai tää näin. Mitä tässä on? Okei. Okay. No ihan selkeästi voidaan nää releasea. Tolla ei oo hiuksia enää ollenkaan. Tolla on joku säkki päässä. Tollakaan ei oo vaatteita. Eikö sillä on vaate, mut sillä ei oo päätä päässä. Eikö se hiuksia. Okei, okay, mitäs sitten? Se on salee tää jäbä. Tai en tiedä, onko tää jäbä, mut katsotaan. Okei. Okay. Tai sit se on tää. Okei, se on ihan sale tää. Täällä on vielä niinku hiuksia. Tosta ei voi sanoa mitään, kun tuolla on tämmönen pääkallo päässä. Tuolla on kyllä hattu päässä, mutta hattu kun mietitään paperipussi, mutta... Joo. Joo, joo. Dapper Dave. Mitäs nyt muut? Misunderstood Max. Sit tää on Misunderstood Mario. Se on sale tää Dapper. Tää on niinku räppäri, mutta melkein. Okei. Okay. Did not look ugly. Mut tota... Joo. Did not look like he owned his house. No ku... Ei näistä kukaan näytä ne on, mistä se on asunut. Se on tämä ihan sale. Yeah, bitch! Finger! Killed the man executed. Okei. Okay. It wasn't me. It's those damn dogs. Dogs. Dogit. Who let the dogs out? Tim Dan. He's usually wrong about something. Nice. Okei. Okay. I should use the criminal database and see if I... Criminal, alright. Okei. Okay. I'm sure. Positive, he looked crazy. Mut kun nää näyttää kaikki crazyt. Toika sad. Miksi näillä on kaikki joku tommoset jäbä jutut tossa? Niinku mitä? No tää näyttää aika crazyt. Kattoko sen silmiä? Jumakaata. Niin on kukkikin päässä. Tää on Spockin henki tullut tohon noin.
Se vetää vähän Live Long and Prosper. Tää näyttää biismerkkiä, se on joku hippi. Tää on tullut jostain Hessu Hopon järvestä. Josta. He looks like no, I know here, what? He looked like a no hair. Roger that. Not messy. Miltä sä näet se jäbä täällä? Joo, en tiedä, kyllä vähän tommonen sekopään näköinen. Okei, tästä se ei ole ihan varma, mutta se luulee, että se ei ollut kuin pale. Pale face. Tuolla kananmunan päässä. Okei. Crazy. Eiks tää nyt aika crazy? Mut kun sillä on hiuksia päässä. Tääkin kyllä näyttää crazy, jos vähän niinku katsotaan tosta niinku toisesta kulmasta. Niinku täältä. Tässä niinku vaikka täältä. Tässä on tuota ylhäältä jostain. Okei. Okay. Sillä niinku ei saisi hiuksia. He looked like a no hair. Okei. Okay. Oliko se hair? Oli. En mä tiedä. Ei se kyllä messikään oo toi. Ei jumalauta. Fingerit on tää. Natinatehan. Fuck yeah. Uina pois. Sähköä hanuri. Sexy. Oh yeah. My grandma was a bitch. Aika rankkaa meininki tässä kyllä. Aha. Day 6. Evil Eddie. Only have truths. I think he looked manly. Did not look bald. Looked like the wimp. He did not look young. Okei. Okay. Mitä se nyt sanottiin? Näytti vimpiltä. Ei näyttänyt kalilta. Alright, tää on niin pahiksi näkönyt, että tää voisi ollakin se Biker Plague. Ei vitsi, se on sale tää. Alright. Okei, mitä tää nyt sanoo? Se luulee! Se näytti miehiseltä mieltä. Tuolla on semmonen hirveä parta, niin se vois olla tää. Okei, sillä on hiukset päässä, se ei näytä kaljulta. Näyttää aika wimpiltä, kun se on tommonen helikopterikypärä päässä. Ja se ei näytty... Okei, mä oon ihan varma. 100% varma nyt tästä jutusta. Macho Mac! Kyllä! Se yrittää niinku... Hakee tuolla sitä status tollasen nimellä. Mutta sit niinku sisällä oma kuorensa alla se vaan itkee joka päivä elämästä. Miksi? Okei. Okay. Pitäisikö vaan vetää fingeri tohon? Kun ei nää muut oo semmonen. Toi kyllä vähän itkee. Vai onks noin niinku sotamaalaukset näytäis tällä? Sitä ei tiedä kovin moni. Alright. Nyt vedetään. Good feeling. Get him in the chair. Alright. Nyt lähti. Ai saatana. Innocent man executed. Oh no. Ei haittaa. Se oli niin runkun näköinen jäbä, että sinne meni. Opposite OP. He describes people in the opposite. Okei. Okay. Okei. Okay. I'm positive, he looks smart, eli näyttää ihan urpolta jäbältä. Mitä sitten? Eikä helvetin pitkä jäbä. Semmoinen tosi luihu. Ja sitten semmoinen saatana rikas. Eli mitä? Strong man, eikä letkumies. Tämä, niin täällä on aika letkut kädet, mutta se on pistänyt jotain sementtiä tonne potoksiin käsiin, en mä tiedä. Okei. Okay. Look short, eli se oli pitkä jäbä. Look smart. No näistä ei kukaan näytä, kun... Ei jumalauta. Se on sale tää. Mut kun tää on kovin... Ai ai ai. He looked strong. Mut kun tää on opposite oppi. Opie. Opium man. Sitä ei koskaan tiedä, mitä tää sanoo. Pitää niinku kertoa, että näytti fiksut jäbät. Mut kun se pitää vetä silleen full around. Sitten se on vieläkin fiksu. Mutta sä oot 80, niin sit se on niinku
mutta semmoinen urpo. Urpa ja turpa. Okei. Se on joko tämä. Okei, no nää kaksi se ei sale oo. Heittää mene. Heittää mene nää jäbät. Eikö se näytti aika rikkaat jäbältä? Okei, tällä on jotain helvetin ketjuja tälläkin. Tuolla on joku tommonen kaulakoru, missä on helmiä. Tuolla on joku kamera. Tuolla noin. Nää ei näytä kovin... No en mä tiedä. Tää ei oo kovin fiksun näköinen, kun se on tupakka silmässä. Hei, tää menee. Okei. Okay. Ei tääkään kovin fiksua, kun se on pistänyt käärmeen tohon tolleen, niin se kuristaa sen. Siinä on hiuksekin tuo takaraivoskin ja näin. Sitten se on tämmönen devil. Paitsi... Joo. Niin. Menin lankaa taas vähän. Eikö sen pitää näyttää ihan helvetin urpot jäbältä? Sun voi mennä, meni... Nää kaks kyllä näyttääkö pelleiltä. Joo. Tää on kyllä hieno peli, mitä helvetti. Maksu 2 euroa. Kannattaa ostaa. Okei. Okay. Eikö niinku näyttää rikkaalta? Vaikka sä sanoit, että se näyttää puurilta. Puurolta näyttää. Okei. Okay. Mitäs nää muut? Short, eli pitkääpä. Ja se niinku strong. Mun helvetti luiju. No tää on kyllä aika buff man. Sillä on tommoset hirveet tykit. Heitä toi menee, sale toi jo. Toike on niin pällin näköinen, että helvettiin. Kiitti, mo. Se on jompikumpi näistä. Mitä se nyt tää voi olla? Tää on kyllä hirveä... Mikäs näitä nimi on? Scared Stevie. Sitten on Bulky Bobby. Sitten on Hotty Henry. Ai saatana. Hei, täältä on bulkkimies. Mä oon bulkannut itse täytä. Vetän omaa cheesecakeä. Okei. Okay. Kattonut bulki hulkkikeittiöstä. Cheesecake ohjaaja vetänyt. Ei jumalauta, voi sitäkin tää. Mitä helvetti? Kumpis näyttää nyt silleen, ettei olisi kovin smart. Se on jompikumpi näistä. Nää saa näitä rihkamaa ja noin jotkut ilmapallot tossa käsissä. Se on sale tää. Nyt! Moment of fucking truth. Katsotaan mitä käy. Innocent man executed. Oh fuck. Ei haittaa. Se oli tämä! Jumakauta! Ei pers, mitä fanhjoja maksat? Jeesus. Jehus! Jablets Jesus. Being a queen. No sama juttu. Alright, se oli. Fingered. Oli aika meininki. Sormetettiin vaan niin saatanasti ne jätki. Mutta joo. Okei, okay. Katsotaan mä ehkä vedän toisinkin tähän näin. Tää oli aika saatanasista peli. Tosiaan löytyy Steamista, maksoi kuin 2 euroa, kun mä oon sitä. Aikamoista meininkiä, joo. Ihan jees. Mutta ei muuta, katsotaan ensi kerran lisää. Vedetään siellä sormet syyhyää. Silleen, et päästä pelata pelissä. Okei, okay. Mutta ei muuta, nähdään siellä. Näin, moro.